Arvostetun Haukiveden vesistössä upea kokonaisuus, missä vuonna 2022 valmistuneiden rakennusten näköalat ja oma ranta on valoisamman lounaan suuntaan. Rannasta on suora yhteys syväväylälle, josta pääset seilaamaan kohti Saimaata ja Unnukkaa. Pontion painumattomista lämpöhiristä rakennettu omakotitalo pitää sisällään 3 makuuhuoneen lisäksi avoimen keittiö-olohuoneyhdistelmän, missä saat nauttia upeista järvimaisemista täyskorkeiden ikkunoiden ansiosta. Isompien juhlien koittaessa talon pituinen osittain lasitettu etuterassi antaa lisätilaa ajanviettoon ja kirkkaana kesäpäivänä voit halutessasi laskea terassin moottoroidut pimennysverhot alas. Rantamökissä illanvietto jatkuu saunojen ja poreammeessa rentoutuen ja tila mahdollistaa myös vieraiden yöpymisen. Tämä huikea hirsikoti sijaitsee Hynnilän saaressa Kuvansissa noin 10 minuutin ajomatkan päässä Varkaudesta.